Tästä lähtee tämänkertainen spektaakkeli, jota on odotettu. Viikingit ovat saattaneet Robert Heleniuksen nuorattuun neliöön. Illan seremoniamestari huudattaa yleisöä. Konstantin Airi on esitelty miespainoillisessa punnituksessa 105,1 kiloa. Ja Robert Helenius kellotti Vaassa lukemat 118,8 kiloa. Ja siinä mies omalla takapihallaan. Tarkoitus on tänään nousta jälleen voittojen tielle ja pikkuhiljaa lähteä hinaamaan listasijoitusta niille sijoille, minne ne kuuluvat. Tähtäimenä edelleen maailmanmestaruus. Loistava tunnelma. Viikingit ovat innoissaan. Tämä pytinki tärisee ja tästä lähtee pikkuhiljaa illan pääottelu liikkeelle. Tervetuloa mukaan, arvoisat nyrkkeilyn ystävät. Kotkalaislähtöinen Anssi Peräjoki toimii kehätuomarina. Lyödään kädet yhteen ja toivotetaan onnea ja menestystä. Arvostelutuomarit ovat pikkuhiljaa valmiina, selostamo valmiina. Jani Rajalin ja Sampo Pänttäjä. Sampo näkee, että miehellä pyörii viereisellä jakkaralla perhoset vatsassa. Tästä lähdetään liikkeelle. Hakeeko Roppe nopeita tyrmäystä vai lähdetäänkö niin sanotusti nyrkkeilemään? Kyllä, ensimmäinen avainpointti on ottelun tempo. Lähteekö Airis prässäämään vai ottelemaan enemmän passiivisesti? Idea on kuitenkin se, että hänen pitää päästä lähelle. Siinä on se 15 sentin etu Roppelle pituudessa. Roppe lähtee heti hakemaan vartalosta kovaa. Tuo Roppen vasen käsi tulee olemaan aika merkittävä tekijä tänään. Hänen ei pitäisi päästä Airia kävelemään tuohon omalle etäisyydelle, vaan pitää itsellä tuo kauempi etäisyys ja hallita sitä niin sanotusti japille. Ja sieltä tulee ensimmäinen. Ja siinä on jo ensimmäinen luvun lasku. Se tulee kyljestä. Ja se on viimeinen. 40 sekuntia. Kyllä, pahat siellä meni. Siltä. Ritilästä kuului Riks ja Raks. Ja näin Anssi Peräjoki. Roppe voittaa ottelun. Kyllä, laittaa homman poikki. Oho, yksi Suomen raskaan sarjan historian nopeimmista kylmäyksistä. Omalla takapihalla 49 sekuntia Vikingit juhlivat ja Ahvenanmaa Maarianhamina juhlii tänä iltana. Kuningas on palannut. The Viking Rises is the theme. This is one step on your path to becoming the world champion. How do you feel now? I feel great. I feel great. The thing is, I thought it would go like 3-4 rounds, but better this way. Are you surprised? Yeah, I'm very surprised because I watched him fight against really good guys and he made like 4 or 5 rounds against really, really good guys. So I was prepared for going 8 rounds, but luckily I had a short night. Does that prove that you're now in the condition of your life? Yeah, actually it does. Hard punches in my sparring camp. I didn't tell it before, but in the sparring camp, almost everybody got hit down from the stomach. So I have trained good punches. Robert Helenius, tippu kivet sydämeltä. Tuli huokasu, kauhea pommi. Siellä meni Ritilästä kuulu pauketta. Onko tota treenattu erikseen vai miten se oli noin rento? Joo, itse asiassa me ollaan treenattu paljon liikkuvuutta, nopeutta, joten mä yllätyin, että mä pääsin niin hyvin paukuttaa palkeisiin, mutta niin kuin mä sanoin, niin sparrarit, melkein jokainen kävi lattialla just siitä samasta iskusta, mitä nyt tuli osuttu. Ja se, mä huomasin, että se osui tosi pahasti, se oikein huusi, että toivottavasti silloin kaikki hyvin, ettei mennyt ihan rikki. Tämä oli täydellinen suoritus tänä iltana, oikeastaan ainoa pieni miinus oli se, että se oli vain 49 sekuntia. Olisi ollut omalla tavallaan nyt kivempi edellisen vuonna 2003, nyt sä tulet takaisin ja 49 sekuntia, mutta sä teet kaikki niin hyvin kuin vaan pystyt. Joo, mä olisin halunnut otella pidempään, olen saanut vähän enemmän tuntumaan, mutta niin, mitä siihen voi sanoa, parempi näin.
Yksi kysymys on pakko heittää. Naapurimaassa Ruotsissa Derek Chisora taitaa nyrkkeillä parhaillaan. Tästä uusinnasta monet puhuu toreilla. Onko se täysin poissuljettua, että saisitte istuttua ja kirjoitettua nimet paperiin ja saataisiin sun ja Chisoran matsi Helsinkiin tai Suomeen? Katsotaan. En lähde mitään lupailemaan nyt. Suunnitteilla on joku iso matsi loppuun. Katsotaan. Ei voi vielä lupaa. Ei muuta kuin lähde juhlimaan. Yes, kiitos.